päivityksessä Stumlessa ja meillä on maailman huonoiskini käytössä. Miksi? No nyt näyttää paremmalta, niin. Herra jestas, kun tää on vaikeeta. Ja noikin mä sain tänään. Otetaan tää, kumpi? Tää vai tää? Ehkä pääkallo, koska se sopii tuohon. No niin, pieruppu. Mitä? Ei yksi jäljellä. Nopea. Älkää katso, että ihmetelkö. Ja mikä mappi? Se on tukualla aika kauan. Pappa. Mutta toivottavasti tämä koko aika nyt teemme. Muuhaha, mä röytäsin. Missä se huukas kiinni menee? Tuolla se menee. No niin, Huuko pääsi jatkoon. Mikä se härkä on? Härkä. Pärkä. Härkä. Botti. Märkä. Botti härkä. Se härkä. Härkä märkä. Härkä märkä. Miksi sä itkit kun vauva Sä oot vähän tiellä, Huuka. Sun naama on vähän tiellä. Sä sit kieltä katsojille. Minä myös kieltä. Mitä me sanotaan just katsojalle? No. Oh my god! No niin, Huuka pääsi jatkoon. Finaaliin Huuka menee siellä. Kana kiitää. Onks sulla kanaskene? Kala kiitää. Onks sulla kanaskene? Kala kiitää. Kännykällä. On. Kala kiitää. Ai Kala kiitää. Stumle on huono peli. Miksi me sit pelotaan sitä? Koska sä halusit. Ja kyllä säkin. Sä et ois antanut jossain. Tänään me tehdään 2 videota, mutta tämä video on yhdistetty Stumlekaistin kautta. Me suunniteltiin, että me tehtäisiin just tämän videon sen jälkeen just tehtäisiin Mitä? Oh my god! Mutta me suunniteltiin, että me tehtäisiin tämän videon jälkeen sitten Roblox-video. Niin suunniteltiin. Ja me ei suunniteltu, vaan me tehdään. Niin, me tehdään Roblox-video, missä me pelataan Poppy Play Chapter 2, missä on Mami Long. Oh, jumalauta! Minä pelaan Turtle Humplea. Älä. Au. Tässä en pitänyt näköinen. Kakka. Au. Teekö videokin silloin, kun me ollaan trampalla? Kato, Turtle Tumble. Toi on ihan sika helppo. Mä voistanut tässä 2 voittoa. Mä oon 10 ainakin. Oikeesti mä oon 5. Ja 5. Sä oot 2. Ai ei voittanut kunnon voittoja. Niin, kunnon. Joo. Ei tätä voi pelaa muuten kuin kunnon. Padebudapum. Näikö se tonne? Siitä tuli Turtle Humple. Tuolla olisi ollut pizza. Fortniteikin tuli semmonen niinku Turtles-päivitys, mutta kun mä kävin mun kaverilla ja pelasin siellä Fortnitea, niin että siellä oli niinku semmonen myös Turtle-päivitys, niin siellä oli kaikenlaisia kataria ja korria ja pappeja.
Niinku pappeja. Olisin mennyt tuolta oikoreitistä. Pappi. Brrr, Miksi sä puhut kirkkopapeista? Koska pappi on hieno sana. Onne! Ei Juma. Juma P. Ei! Mitä mä oon maailman huonoin tässä. Just ja just. Oh my god, näinkö mä jäin tuohon? Sä pääsit just ja just. Oh my god. Sika. Mulla on toi robot. Sikapossu. Siellä oli sikapossu. Ei ollut. Sika. Se oli sika. Ei ollut. Metsäsika, pappa. Sä olit sika. Niin olin. Niin olit. Super slide. Miten sä pärjää super slideissa? Oh my god. Laita pauke. Mä oon vieläkin... Se on tuo näin nopea. Mitä? Ai nopee. No. Oosan toi jo tässä. Onpa Santtu nopea. Kato. Yes. Okei, mä en tuu voittaa tätä. Mä en tuu voittaa. Super Water Park on oikeesti finaalissa niin vaikea. Tää on finaali siis. Mä olin niin nopea. Mä olin Okei, mä en tuu voittaa. Tuolla oli pallo. Sitä on ihan... Ei pallo, se potkii palloa. What the Hep. What the... Help. Help me. Help me. Help me. Help me. Mikä oli typs? Kukkelikakka. Mitä? Kukkelikakka. Mitä? Kukkelikakka. Puppelipappa. Pappa. Sukkamehu. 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 Mä tuun voittaa. Eikö tuolla meni yksi äijä? Nyt sä toinen katu voittaa. Mä katson oikoreitin. Miksi tästä tekee mulle näin? Joku sä hyppää ihan kunnolla. Nyt. Ei, kato nyt, mä olin ihan punainen. Kato nyt, mä olen näin punainen, kun mä oon niin kiukkunen. Eikä mä olisin halunnut tehdä sen oikkarin. Mä en pystynyt tehdä sen oikkarin. Me suunniteltiin, joku botti voitti. Mutta me suunniteltiin, että tästä tulee aika lyhyt video, mutta Roblox-videosta tulee 35 minuuttia pitkä. Ainakin on täysin. Alle 35 minuuttia. Vähän on. Tää on tanssipeli. Oh my god! Okei. Okay. Luulen, että ne saisi tumman passissa kyllä niin vähän asioita. Aiku vähän. Niin se onkin. 1750. Aivan. Mä oon oikeesti saanut kerran 3000. Mikä toi on? Okei. Okay. Mä haluan tietää. Mikä toi? Hei, mä sain... Se on surkea. Mulla ei vielä käytetä. Mehu. Joo, katso, mä haluan nähdä, mikä se tuuletus on. Se on ihan surkea, eikä se ole tuuletus. Hän näytä uudelleen. Niin onkin ihan suurta. Kun pierupesä.